Kesän parhaan loimulohen voi tehdä niin kotimaisesta kirjolohesta kuin norjanlohestakin. Jo kalaa ostaessa kannattaa kalatiskillä pyytää myyjää poistamaan ruodot, näin filee on heti valmis maustettavaksi. Maustamiseen kannattaa käyttää 10% suolalientä, näin koko filepalan maustuu kauttaaltaan. Suolaliemi tehdään kuumentamalla 2 desiä vettä kiehuvaksi ja lisäämällä siihen sitten 100 grammaa suolaa, fenkolin siemeniä, maustepippureita ja tuoretta tilliä. Kun suola on liuennut, lisätään loput 8 desilitraa vettä kylmänä. Lohifile saa maustaa suolaliemessä muutaman tunnin. Sen jälkeen liemi kannattaa vielä säästää, sillä sitä voi käyttää nuotiolla kalan penslaamiseen loimutuksen edetessä. Loimulohen kylkeen sopii helppo kermaviilikastike, jonka tuore tilli ja sitruuna raikastavat. Loimutuslaudaksi käy kalafileen kokoinen pätkä raakalautaa tai tarkoituksen vartavasten tehty lauta. Filee kiinnitetään lautaan nauloilla tai puutapeella. Loimutuslauta tuetaan nuotiolla. Etäisyys avotuleen on sopiva, kun kämmentä voi hetken pitää kalan ja tulen välissä. Kirjolohifileen kypsymisaika on noin tunnin, norjanlohen hiukan kauemmin, fileen paksuudesta riippuen. Loimulohen kypsyyttä voi testata haarukalla. Kala on kypsää, kun liha lohkeaa helposti ja ulos oleva neste on kirkasta. Valmiin loimulohen kanssa sopii rapea kasvimaan salaatti ja vinaigrette salaatin kastike. Ja sitten syömään.